while we're doing this. I don't know. I don't feel like doing it. I don't know why. I'm afraid that I get electrified or some shit. Mikä fiilis? Vitu jees fiilis. Mulle ei. Älä. Onks tää päällä? Jes. Elikäs. Katteltiin tossa kun vietiin Jondee kotiopäin, että miten sitä lähtis kiipeilee ja katsotte, että tommoseen linkkitorni olisi ihan helvetin mahtava päästä. Ja lähdettiin ajaneen sitä takaisinpäin tosiaan Jondelta ja katsoi sitä, että jumalauta tosta pääsi suoraan tietä tonne linkkitornille ja ajettiin sitä sitten ohitte. Siihen tuli semmonen taukopaikka rekka-autoille sun muille ja ajettiin sitten siihen. Mä olin sitten, vittu me mennään tonne kattoon. Ei saatana, mä haluan nähdä tän paikan ja tyylin kiivetä tonne. Ja tää on oikeesti niinkun korkee. Lähden nyt sit kiipeen. Mä lähden kiipeen. Tarvii mun silmää roskaa. Ha? Mun silmää roskaa. Do I have to go to? Do I? I don't want to go. I'm scared as hell. I'm not even high. Like 20 meters. Some say it's like 40 to 50 meters. Fuck this. Mom, look, no hands, only legs. Mikä fiilis? No, mä sanon niin verran, että kun se kiipee tähän kohtaan, mä kiipeen ihan ylös asti. Ja mä voin sanoa ihan rehellisesti, että pelottaa jonkin verran jatkaa tästä ylöspäin, mutta tuuli vaan voimistuu. Mä ehdotin tätä juttua, niin vittu mä kiipeen tänne ylös. Ooh, look at my leg. And my girlfriend said today, don't do anything that I wouldn't stop you from doing. Yeah. Did I listen? Hell no. I didn't listen. I ended up getting killed or end up killing myself. I climbed a bit higher and Samsa is coming down because we decided to that it's our time to leave. Some flying bugs here, but yeah. Flying bugs. I'm gonna start climb down in a minute. But yeah, this place is quite amazing. I'm back on the ground, I'm waiting Samsa and I'm kind of sweaty. And my hands are really dirty. Some shit. Yeah. They're still coming down. Se oli auki. Ei oo. Okay. Paskalukko. Elikäs. Ylhäällä oli ihan jees. Ei ollut niin paha. Tuolla ylhäällä toi tolppa huojuu jonkin verran. Ja se tuulee aivan perkeleesti. Kuumotti kyllä ihan jonkin verran. Ja kyllä tuonne kiipeäminen ja alastulo kyllä käy ihan liikunnasta. Että ei sitä sen enempää, mutta jatketaan nyt matkaa eteenpäin. Pelätti kyllä tota aluksi sinne meneminen, mutta ei se sitten loppujen lopuksi. Kyllä sinne ylös varmaan olisi kans
jos vaan ei sitä kiinni jäämistä pelkäisi niin paljon. Ne.